No niin, Jose Simpanen, täällä 0-0 Myllykoskella. Kerro päällimmäistä tuntemuksista. No 0-0, että ei ole hirveän tyytyväinen siihen tulokseen, että kyllä me olisi pitänyt voittaa tämä matsi. Koko peli oli oikeastaan meidän kontrollissa, lukuun ottamassa vikaa sekuntia, missä Tupes nappasi loistavasti sen, mutta se olikin oikeastaan niiden ainoa maalipaikka. Harmittavaa, että ei saatu tänään sisään, mutta tällaista on joskus. Mistä se oikein johtuu? No, joskus ei vaan mene. En tiedä. Kyllä meillä paikka oli niinku ihan riittävästi. Joskus ei vaan mene. HK05 pärähti tänne Myllykoskelle. Kerro vähän niistä. No joo, kiva, että meidän kannattajatkin pääsee näihin vieraspeleihin. Niin se aina tuo lisää virtaa tänne kentälle. Tupe täällä Myllykoskessa 0-0 tasuri. Ihan päällimmäiset fiilikset. No kyllä tässä tappiomaku on sen verran parempi oltiin, että olisi pitänyt ilman muuta lähteä kotiin 3 pisteen kanssa. Kerro vähän, mitä tuossa ihan lopussa oikein tapahtui. No siis MyPä sai oikeastaan ainoan paikkansa. Sain siihen refleksitorjunnan tehtyä. Peli loppukin oikeastaan siihen, että silleen tärkeä torjunta, mutta kyllä tämä peli tuo toisessa päässä ratkesi tänään, että olisi pitänyt tehdä maaleja. Lopuksi vielä HK05 pääsi tänne Myllykoskelle. Kerro vähän siitä. No ei, totta kai oli hieno juttu. Aina se on kivempi pelaa, kun on katsomassa joku, joka kannustaa. Toivottavasti nähdään jatkossakin vieraspeleissä.